Mulle on ollut tärkeää, että töissä saan auttaa asiakkaita toteuttaa itseään ja mahdollistaa heille tärkeitä asioita. Meillä on täällä tiivis tiimi. Tunnetaan toisemme ja meidän asiakkaat. Mulle elämässä on tärkeää se, että miitit voi hoitaa mobiilissa. Hyvää palvelua saa edelleen, vaikka olisi muuttunut jo vähän kauemmas. Ollaan ylpeästi 100-vuotias Ylä-Pirkanmaan osuuspankki. Asiakkaittemme omistama ja heitä varten täällä. Kiitos meidän 100-vuotismatkassa mukana olleille, niin asiakkaille kuin työntekijöillemme. Onnea meille kaikille!